Yrittäjä Marjo Pekonen, yrityksenne kukkakauppa- ja hautaustoimisto Jacaranda viettää pian 20-vuotisjuhliaan. Sen kunniaksi olette päättänyt koristella Keuruun kirkon. Voitko kertoa vähän tuosta ideasta, miksi juuri kirkko? No kirkko sen takia, koska tämä on niin hieno ja juhlallinen tila ja iso tila. Eli haluttiin tehdä isoja koristeita, niin sitten tietenkin aika rajallisesti oli vaihtoehtoja. Ja sitten yksi tärkeä syy siihen vielä, niin tehdään seurakunnan kanssa aika paljon niin kuin yhteisiä juttuja. Että nämä varmaan nyt ne tärkeimmät syyt. Asettaako kirkko tilana joitain rajoituksia koristelulle? No nyt kun on jouluaika, niin tietenkin jouluisissa materiaaleissa ja väreissä yritetään pysyä, mutta muuten ei varsinaisesti kyllä, että ei asettanut mitään rajoitteita. Entä miten tuo koristelu on suunniteltu ja toteutettu? No tätä on varmaan suunniteltu jo kauan aikaa, mutta ei ole oikein keksitty, mikä se tehdään. Eli tuolla kopassa se on muhinut jo varmaan useamman vuoden, mutta nyt sitten syksyllä tämä idea kirkastui tässä ja sitten tehtiin tämmöinen palaveri, istuttiin pöydän ääreen ja mietittiin mitä tehdään ja siitä se on sitten lähtenyt niin kuin kypsymään pikkuhiljaa. Ja tuo koristelu on tehty aika isona ryhmätyönä vaikka. Joo, eli meillä on ollut hitsaaja, joka on hitsannut näitä telineitä, eli Ylimäisen Jussi. Sitten olen tietenkin minä tässä mukana ja sitten on ihan ilmaistyövoimaa, jotka on halunnut osallistua ja sitten omia työntekijöitä. Kerrotko noista kukkasista vielä? Mitä kaikkia kukkia on käytetty koristeluun? No amarylliksiä ihan runsain mitoin, ehkä se on se pääkukka. Eri punaisia amarylliksiä, sitten on neilikoita, vihreitä punaisia. Oksaneilikoita löytyy, sitten on leukadendron ja sitten on vihreinä häntäparsaa, sitten löytyy tuo marjaoksa ilex tuolta ja kullaväristä plumosusta. Eli nämä nyt tuosta äkkiä. Ja hyperikumimarjaa, kyllä. No somistus on esillä Kauneimmat joululaulut -tilaisuudessa nyt sunnuntai-iltana. Ja siksipä kysynkin sinulta, että oletko joululaulujen ystävä ja onko sinulla aivan erityinen lempi joululaulu? Varpunen jouluaamuna on se paras. Mikä on joulutoivotuksesi kaikille keurulaisille jouluviettäjille? Rauhallista joulua ja joulun aikaa ja kiitos tosiaan yhteistyöstä ja toivottavasti jatketaan tulevinakin vuosina ja olkaa yhdessä jouluna.
Kerrotko noista kukkasista vielä? Mitä kaikkia kukkia on käytetty koristeluun? No amarylliksiä, ihan runsain mitoin, ehkä se on se pääkukka. Eri punaisia amarylliksiä, sitten on neilikoita, vihreitä, punaisia, oksaneilikoita löytyy, sitten on leukadendron ja sitten on vihreinä häntäparsaa, sitten löytyy tuo marjaoksa ilex tuolta ja kullaväristä plumosusta. Eli nämä nyt tuosta äkkiä. Ja hyperikumimarjaa, kyllä. No somistus on esillä Kauneimmat joululaulut -tilaisuudessa nyt sunnuntai-iltana.